Tietokonetomografiassa ihminen kuvataan röntgenillä joka puolelta, ja sitten näistä mittauksista lasketaan viipale kuva ihmisen sisältä. Esimerkiksi näin. Laitetaan pää koneeseen, kone pyörii ja kerää röntgen dataa joka puolelta. Päädytään inversio-ongelmaan, jossa tiedämme datan, mutta emme kuvaa. Ongelma ratkaistaan laskemalla viipale kuva päästä. Mutta miten se oikein toimii se kuvan muodostus? No minäpäs kerron. Katsotaan tämmöistä yksinkertaista tilannetta, jossa kuvattavana on kaksi palluraa. Inversio-ongelmassa me emme näe niitä palloja, vaan käytössämme on ainoastaan data. Voimme nyt heittää mitatun datan takaisin kuva-alueelle röntgensäteiden kulkureittejä pitkin. Huomaatteko, jos seitsemää suuntaa käyttämällä saamme pallurat jotenkuten näkyviin? Ja dataahan meillä on tosi monesta suunnasta. Käyttämällä sen kaiken saamme aika hyvän, joskin hiukan sumuisen viipalekkuan voimme poistaa viipalekuvasta sumuisuuden tekemällä reunan korostuksen. Ensin teemme niin sanotun furimuunnoksen, muokkaamme furimuunnosta niin sanotulla jätskitötteröllä kertomisella, ja sen jälkeen otamme käänteisfurimuunnoksen, ja lopputulos onkin sitten tarkka kuva. Tältä näyttää, kun videoon laitetaan reunan korostus. Palataan tuohon pään viipalekuvaan. Pelkkä takaisinheitto ilman reunankorostusta näyttää tältä. Ja reunankorostuksen kanssa kyseessä on sairaalalaitteiden käyttämä kuvanmuodostusmenetelmä nimeltä suoratettu takaisinheitto.